Populismi jatkaa voitonkulkua ympäri maailmaa, vaikka monet ennusti sen olevan vain laiha aate, joka tulee kuolemaan pois yhtä nopeasti kuin se oli syntynytkin. Valtamedian valtapuolueet on mollaneet populismia minkä kerkee, mutta epäonnistunut pahasti sen tukahduttamisessa, koska ne ei ole ikinä ymmärtänyt sen perimmäisiä syitä. Muukalaisvihamielisyys ja kärjekäs retoriikka on vain jäävuoren huippu, mutta vedenpinnan alapuolella piilee laajempi totuus. Äijä! Kaikki populistithan on rasisteja. Siis se on täysin totta, että muukalaisvihamielisyys on nostanut rumaa päätään ja että populistit hyötyy siitä, mutta ei se ole kuitenkaan se syy, miksi populismi on niin suosittua kuin se on. Tai ne syyt on kulttuurin ja ympäristön nopeassa muutoksessa, missä ihmisistä tuntuu, että ne on jätetty pois päätöksentekosysteemistä, taloudesta ja yhteisöstä. No joo, ihan tosi pointteja. Onhan meillä nykymaailmassa ongelmia, mutta fakta on se, että asiat ei ole koskaan ollut yhtä hyvin kuin ne on nyt. Tai että oikeastaan median takia meillä on täysin vääristynyt narratiivi maailman tilasta, koska media kirjoittaa sellaisista asioista, mitkä ne tietää, että saa huomioon, ja se usein tarkoittaa huonoista asioista kirjoittamista. Missä meillä on uutiset, jos muistutetaan, että naisten ja vähemmistöjen asema ei ole Suomessa ollut koskaan parempi, tai että miten vähän nykyään suomalaisia kuolee auto-onnettomuuksista tai väkivaltaisesti vuosittain. Ei missään, koska ei tollaiset otsikot myy lehtiin. Ja sen takia, kun me haikaillaan niin kuin vanhojen hyvien aikojen perään, niin me unohdetaan, että mitään vanhoja hyviä aikoja ei ole koskaan ollutkaan. Joo, vaikka monet asiat on nykyään paremmin kuin ennen, niin se ei kuitenkaan tarkoita, että meillä olisi nykyään ongelmia. Tai ennen suomalaisten yhteenkuuluvuus oli suurempaa, ei ollut sosiaalisia kuplia, luokkaerot oli pienempiä ja kaikista tärkeintä, meillä oli tarina meistä yhteisenä kansakuntana. Mutta siis tätä niinku yhteistarinaahan populistit nakertaa lietsomalla vastakkainasetteluun. Eliitti vastaan kansa, suomalaiset vastaan maahanmuuttajat. Ja tiedätkö, samaan aikaan niin ne pyrkii omimaan sen isänmaallisuuden itselleen siten, että tavallaan että ainut tapa olla oikeasti isänmaallinen, niin että ainut tapa olla isänmaallinen on kannattaa populisteja. Ja se on vain yksinkertaisesti väärin. Ei tämä vastakkainasettelu syypäät ole populisti, vaan se on tämä uusliberalistinen kehitys, joka on johtanut yhteiskunnan sirpaloitumiseen ja atomisaatioon. Kertomus meistä suomalaisista, jossa jokainen tekee työtä ei vain itsensä, vaan myös toistensa eteen, se on kuolemassa. Nykyään me ollaan vaan omillemme jätettyjä yksilöitä, jotka kamppailee toisiaan vastaan kapitalismin koneistossa. Ihmiset on yhä stressaantuneempia ja tämä kaikki näkyy mielenterveysongelmien ja syrjäytymisen räjähdysmäisenä kasvuna. Joo, mutta eihän populistit tarjoa mitään ratkaisuja näihin ongelmiin. Jos me vaikka mietitään persuja, niin ne ehdottaa, että laitetaan rajat kiinni ja samalla, että heikennetään ihmisten sosiaaliturvaa. Auttaako se kansaa yhdentymään ja tavallaan, että pidetään heikoimmista huolta? No ei todellakaan. Siksipä on oleellista erotella populistit niiden äänestäjistä. Teollisuustyöpaikat on katoamassa ulkomaille, keskiluokan palkat ei nouse ja tuloerot kasvaa länsimaissa. Ja kapitalismin lupaus siitä, että meidän lapsilla asiat on paremmin kuin meillä, se on kuolemassa. Me voidaan jo nyt nähdä, miten yhteiskunta jakautuu menestyjiin ja häviäjiin. Ja totta kai se aiheuttaa ahdinkoa. Ja mä en sano, että populistien unelma rajojen sulkemisesta oikeasti ratkaisisi mitään ongelmia. Mutta mä voin ymmärtää, että miksi ihmiset tykkää tästä ajatuksesta, että me tarjotaan ensiksi töitä suomalaisille ennen maahanmuuttajia, koska suomalaisilla ei ole töitä ja ne haluaisi saada töitä. Populistit sentään kiinnittää näihin ongelmiin huomioon. Oikeasti, jos mietitään niin kuin teollisuustyöpaikkoja Suomessa, niin 80-luvulta alkaen niin me ollaan tultu yhä vahvemmin osaksi maailman taloutta. Me ollaan EUn sisämarkkinoilla ja se tarkoittaa, että pääoma on nykyään liikkuvaa. Ja jos suomalaiset yritykset päättää, että ne investoi johonkin toiseen maahan sen takia, että niiden toimintaedellytykset siellä on paremmat, niin ne voi tehdä niin.
tämähän on just se ongelma. Mut jos mietitään taas sit sillä tavalla, että Suomi ei olisi liittynyt EU-hun, minkä kautta me päästiin osaksi sisämarkkinoita ja minkä kautta me päästiin myös osaksi kaikkia EUn yhdessä sopimia vapaakauppasopimuksia, niin meidän niin Suomessa valmistettavat tuotteet kävis vielä huonommin kaupaksi maailmalla. Ja Suomi elää viennistä, me tarvitaan sitä. Ja samaan aikaan pitää muistaa, että meillä ei ole enää, me ei voida nojata enää niin kuin korporatiiviseen idänkauppaan, jota voideltiin viinalla ja saunalla Kekkosen toimesta. Et Neuvostoliittohan osti meiltä ihan luokattoman huonoa tavaraa, jolle ei nykymaailmassa yksinkertaisesti olisi kysyntää enää. Niin meidän toimintaympäristö on muuttunut pysyvästi ja meidän pitää sopeutua siihen.